Tulipä hankittua kokeilun mielessä tällainen Polarstarin Fusion Engine. Kyseessä on tosiaan solenoidiohjattu painelmajärjestelmä. Tuossa näkyy meikäläisen pullo, Ninjan valmistama 4500 psi pullo, eli vastaan noin 300 baarista. Meikäläinen on rakentanut koko järjestelmä GP Center ympärille, että tuossa on MAC-pulli, CTR perä, GP MAC-pull runko, Veltor upperi, GP 416 HK416 pistolikahva ja MAC-pulli kiväärimittainen etupää, mukavan kevyt, ei mitään hienoa krumeluureja, Veltor flip-flap etutähtäin ja tuossa on sitten MAC-pulli vaimenni, mikä onkaan 6 kiinnityksellä. Ja tähtäimenä tässä meikäläisen DMR mallissa 1-4X Vector Optiksi, oikein mainio short dotti. Toinen sitten CQP-mallina on Lonexin upperi, joka käy sitten ihan suoraan tuohon GP-runkoon, ja kyseessä on tosiaan Block 1 normaali ylärunko, että siellä on valmiiksi tuo sisäpiippu ja mulla on tuossa päällä aito jotenkin 553 erinomainen tähtäin. Ja ideana on tosiaan se, että mä pystyn vaihtamaan suoraan lennosta upperia ja vaihdan vaan asetuksia aseesta, niin mulla on sitten sisäpelipyssy ja ulkopelipyssy. Näissä laitteissa tuosta vaimentimesta oikeasti on hyötyä, että sillä saa nätisti vaimennettua tuon pyssyn. Mä hieman demoonkin tässä nyt, että minkälaista ääntä tästä tulee. Kyseessä on siis tosiaan 225 joulan tehoilla noin 70 psi paineella tällä hetkellä oleva DMR setuppi 3 puurustilla. Ja mulla on tosiaan säädetty tää piipasu melko lyhyeksi, että voidaan puhua melko hair-triggeristä. Siinä on semi ja tuosta sitten 3 vuorosta nätisti. Verrattaessa vielä tuohon ampumiseen ilman vaimenninta, niin ero on merkittävä. Tämä on meikäläisen isompi pullo. Tämä menee joko repussa tai bootbackissa. Ja täältä tosiaan nähdään paljonko on menovettä jäljellä. Tuolla määrällä tällä säädöksillä pystyy ampumaan semmoset 3000 laukausta vielä. Tässä regulaattori käytännössä tuosta avataan ja suljetaan. Hana, onko ilmaa käytössä. Ja täällä sitten tuosta ruuvista säädetään kuinka kovaa sitten mä tahdon, että tästä järjestelmästä kuula lähtee. Se kulkee tosiaan tätä letkua pitkin itse aseeseen ja sen voi joko pistää tuon pistolikahvan kautta taikka tuolta endplaten kautta. Luulen, että se tuo letku häiritsisi tai tuo pullo häiritsisi, mutta itsellään se tulee bootbackiin ja hihnan kautta tetsarin kautta sen saa piilotettua niin hyvin tonne varusteisiin, että ei ole kyllä häirinyt vielä ollenkaan. Suosittelen. Tällaisella piirillä tosiaan sitten hoidetaan itse tulimoodien ja tulinopeiden ja sen sellaisten säätö. Se menee kokonaan tuonne M4 perään ja tämmönen pieni 74 350/250 mAh lipoakku pyörittää tuota järjestelmää.